Just joo. Ja varmaan aika iso myöskin. Penkin on Vauksalle. Pari admiraalia, eli niin sanottua vanhaa isokoppasta ooppelia. Kelpaisi aika mukavasti tämmönen. Mikäs tää on? Onks tää Astra? Farkku Astra. Irmseri. Mikäs tää on? Tää on näitä selkeästi uudempia. Tää se, mikä M:llä alkava, mikä tää nyt on? Ei kun Signum, joo. Joo. Hieno C-kadetti. C-kadettihan nyt niinku on semmonen, mitä itekin ettinyt ja kelpaisi niinku eniten näistä vanhoista Oppeleista. Tää on tällä hetkellä huutokaupat komissa huudettavana. C-Vectra. Ja sitten on vielä A-kadetti. Ja ollaan tosiaan tällä kertaa täällä Kangasalan Piilteeman pihassa. Meillä tää miitti ja harva meistä on tuolla käynyt tuolla uudessa Suomen uusimmassa Piilteemassa. Ja tämähän on siitä poikkeuksellinen, että täällä on nämä uusien Piilteemojen tunnusomaiset vinoparkit ja sitten se, että tuolla on tuo kahvila, josta saa ihan ruokaa. Se on kuulemma ihan suora kilpailija Ikealle, eli sieltä saa lihapullia ja hotdogkeja. Ja me mennään sinne kohta katsomaan, miltä näyttää Suomen uusin Piilteema. Tää oli ihan taktisesti justiin laitettiin tänne tää miitti, että päästään siellä käymään. Tämä näyttää kameraan sinisemmältä kuin mitä tää on. Tää on niin kuin vihreä kyllä käytännössä, mutta se niin kuin näyttää siniseltä kameraa, ainakin tähän kameran näytölle. Jännä nähdä sitten edittipöydällä, että. Mutta tää on vihreä. Tätä konehuonetta mä oon kuvannut teille ennenkin ja tätähän kyllä kelpaa kuvaa. No niin. Suomen uusin Piilteema. Terve mikä käytävät.
Herranjuma. On pikkusen isompi kuin meidän Lahdesjärvi. No, tavarat ja myyntiartikkelit on varmaan aika samanlaisia täällä kuin meilläkin, mutta tämä ruokailuhan tässä nyt kiinnostaa, koska tämmösiähän ei tietenkään meillä ole. Mutta kuulemma huhuja mukaan joskus tulee Lahdesjärvi ABC:llekin tällainen kahvilapuoli. Hodarit on EU:lla. Puulla. Huhuja mukaan täältä saa jopa hampurilais. Sitä mä kyllä meinaan kokeilla. Tuolta näyttää lihapulla-annos. Montako siinä nyt on? Muutama lihapulla ja kurkkusalaattia puolukka hilloa. Hieno toi muusi. Jotain random kolaa. Aika simppeli tää. Niinhän se on kyllä Ikeassakin, mutta sieltä saa ottaa sitten erikseen noita. Olisiko tässäkin saanut ottaa lisukkeita sitten erikseen, mutta ketsuppia sinappia sentään sai. Pehmis. Kyllä tää nyt aika suoralta kilpailijalta Ikealle näyttää. Mutta mikäs täällä? Tää on iso. Todella iso paikka. Ja täällähän vois käydä halvalla syömässä. Ja hinnat on ainakin halvat. Tästähän niitä voi näyttää. Lihapulat muusi 4,5 €. Pehmis. Hottokki. Juustopekonin hampurilainen, kun se tulee myöhemmin. Kaikki muut sai heti, mutta juustopekonin hampurilainen kuulemma tuodaan myöhemmin pöytään. Kuvataan sitten sitä kohta. Mikolla on siellä Pepsi ja limsahintahan aina kiinnostaa. Se oli 2,70 € kahvia ja munkki. Ja nyt tuli tää mun pekonin hampurilainen. Herran jumala mikä koko. Nyt on niin kuin iso. Herran jestas. Toi muusi oli aika erikoista. En oikein välittänyt. Valmis muusiahan se nyt kuva tietysti on. Ihan hyvä oli puolukkahillo ja kurkkusalaatti oli ihan perus. Hodari oli ihan perus. Tämä jännittää. Tää on kyllähän järkyttävä iso. Mites Mikko se kahvi? Ei ollut häviä. Ei kovin kaksista. 3/5 vai? Kokeillaan sitä, että valmis pihvi. Eikä nyt mikään makuelämys, mutta tää koko on valtava. Toho hintaan, niin tän kokonen, niin kyllä. Tää oli ainut, mitä piti odottaa, nämä hampuraiset. Että se oli hyvä, että esimerkiksi niin ton lihapullat ja muusinkin, niin sen sai heti suoraan tosta tiskiltä, kun ei tarvinnut ottaa ollenkaan. Joo, nyt täällä on syöty. Tää limsa oli tosiaan 2,90 €. Pekonin juustohampurilainen, hintaansa nähden oikein hyvä. Ihan perus valmis pihvi, mutta oli kyllä niin iso ton hintaiseksi, että tykkäsin kyllä. Siellä chilit hampurilaisessa jalapeenot kuitenkin toi jonkunlaista tulisuutta. Entäs munkki? No, munkki ei ole niin makea kuin olettaa, mutta on makeutta. Sitten täällä on jotain tällaisia. Kyllä tää on parempi kuin Ikea. Tää on monipuolisempi valikoima. Ja eihän Ikeassa mitään hampurilaisia ole. Toi oli ehdottomasti kannatti ottaa toi hampurilainen. Oli oikein hyvä. Joo, kyllä täällä kannattaa käydä.